Täällä eduskunnassa on tänään meneillään nuorten parlamentti, jossa nuoret voivat esittää ministereille kysymyksiä. Viime aikoina lasten ja nuorten asiat ovat paljon puhuttaneet julkisuudessa. Verkkouutisten asiakysymyshaastattelussa tänään lapsiasiavaltuutettu Elina Pekkarinen, joka on myös paikalla täällä eduskunnassa seuraamassa nuorten istuntoa. Suomessa on noussut iso keskustelu koulukiusaamisesta tämän Vantaan tragedian jälkeen. On kuitenkin selvää, että kaikista koulukiusatuista ei tule kouluampujia, ja itsekin olet painottanut, että minkäänlainen koulukiusaaminen ei oikeuta tällaiseen väkivallan käyttöön. Onko meillä julkinen keskustelu ollut tältä osin jotenkin vinoutunutta? Mä pidän täysin ymmärrettävänä, että ihmiset kaipaa tosi paljon selityksiä näin väkivaltaiselle ja hyvin tavattomalle teolle. Halutaan joku, ehkä omaksi lohdukskin joku sellainen järkeenkäypä selitys sille, koska sitä on niin vaikea käsittää. Mutta on tosi paljon vältettävä tämmöisiä yksinkertaistavia selityksiä. Et koettu kiusaaminen ja koettu väkivalta totta kai lisää myös väkivallan käytön todennäköisyyttä, mutta se ei koskaan tee hyväksyttäväksi tämmöistä äärimmäistä väkivallan käyttöä. Ja on ihan hyvä tiedostaa, että kun on tutkittu aikaisempia kouluiskuja ja erilaisia tämmöisiä joukkomassahyökkäyksiä, niin hyvin usein nämä tekijät sitä oikeuttaa sitä tekoaan semmoisella kokemuksella kiusatuksi tulemisesta ja ulkopuoleisuuden tunteesta. Eli se osaltaan niin kuin kuuluu myös siihen tietynlaiseen kulttiin, joka verkossa elää ja näiden iskujen taustalla usein vaikuttaa. Enkä halua sanoa, että Viertolan tapauksessa olisi kyse tällaisesta. Totuus on se, että me emme vielä ollenkaan tiedä, mitä on tapahtunut, ja sen tähdenkin pidän tärkeänä, että ei rynnitä erilaisiin johtopäätöksiin. Ja se, mitä haluan vielä lisätä, on se, että itselle on tullut hyvin paljon aggressiivista palautetta siitä, että kyllä kiusaaja saa vastata niin kuin tekijöilleen kostamalla, mutta näin ei koskaan ole. Et lasten ja nuorten välisessä väkivallassa on todella usein kyse koston kierteestä, ja se ei ole semmoinen kestävä polku, mille kenenkään pitäisi mennä. Ja tosiaan tämä Viertolan tapauksen tutkinta jatkuu. Varoitit jo vuonna 2020 vuosikertomuksessasi, että lasten ja nuorten keskinäistä väkivaltaa, sitä ei meillä kunnolla tunnisteta. Miten tämä kehitys on tästä eteenpäin mennyt? Tunnistetaanko nyt paremmin vai vielä huonommin? Tuntuu, että tunnistetaan, mutta ei sillä ole sanottavaa vaikutusta ollut meidän päätöksentekoon tai toimenpiteisiin. Puhutaan paljon, ollaan kauhuissaan ja ihmetellään, mutta sitten ne teot puuttuu. Ja onkin nyt entistä jämäkämmin sanonut, että nyt on syytä kyllä yhteisesti eri ammattilaisten, viranomaisten, mutta myös vanhempien ja muiden lasten elämässä olevien tehdä se yhteinen päätös, että väkivaltaan puututaan aina ja sitä ei missään tilanteissa sallita. Ja nostit tässä yhteydessä viime viikkoina esille myös tällaiset lapset ja nuoret, joilla on isoja ongelmia tässä väkivaltaisessa käyttäytymisessä. Sanoit, että Suomeen tarvittaisiin tällaisia väkivaltaisesti käyttäytyvien ja itsetuhoisten lasten ja nuorten hybridiyksiköitä. No, hallitus on nyt ryhtynyt valmistelemaan tätä asiaa, mutta sote-ministerin mukaan tällainen yksikkö voisi aloittaa toimintaansa 2026 aikaisintaan, koska täytyy tehdä lakimuutoksia ja niin edelleen. Onko tämä liian myöhään? No, meillä tällä hetkellä jo toimii joitakin tämän tyyppisiä yksiköitä, mutta ongelma on, että lainsäädäntö ei ole kovin selkeä sen suhteen, miten näin tiukkaa lasten itsemääräämisoikeutta säännellään, miten ammattilaiset voi vaihtaa tietoja keskenään ja minkä ikäisille lapsille esimerkiksi tämä on suunnattu. Itse olen pitänyt tosi tärkeänä, että tässä erotetaan kuitenkin se totuus, että meillä on erilaisia lapsia. Eli tässä meidän aloitteessa puhun sellaisista lapsista, joilla on myös psykiatrista tuen ja avun tarvetta. Ja mahdollisesti ehkä jo hyvin pienistä lapsista, jotka reagoi aggressiivisesti, hajottavasti ja väkivaltaisesti erilaisiin tilanteisiin. Mutta sitten meillä on myös tämä toinen ryhmä, eli jo rikoksen polulla olevat lapset, jotka tarvitsevat kiinni pitävämpää sijaishuoltopaikkaa.
Ja olen yrittänyt nyt selittää, että tässä on, niin kuin, jos puhutaan tällaisella politiikan kielellä tai lainsäätämisen kielellä, niin sääntelyssä on kyse samasta asiasta, eli lapsista, jotka tarvitsevat enemmän tämmöistä kiinni pitävää, pysyvää sijaishuoltopaikkaa. Mutta kuitenkin se heidän hoidon tarpeensa voi olla hieman erilainen. Ja on tärkeää, ettei pieniä väkivaltaisesti käyttäytyviä lapsia sekoiteta sitten jo vakavien rikoksien polulla olevien teini-ikäisten nuorten kanssa. Että tässä on oltava selkeä. Ja onko hyvä, että tämä valmistellaan huolella? Tässä menee nyt muutama vuosi, mutta se on varmaan se hinta. Tarve on jo nyt, mutta paljon voidaan tehdä jo nyt. Meillä on erityisen huolenpidon osastot ja meillä on joitakin yksittäisiä yksiköitä sekä sitten psykiatrisissa sairaaloissa EVA ja NEVA-yksiköt. Mutta tämä on täysin riittämätöntä ja kuten sanottu, niin vähän epäselvästi säänneltyä. Eli ajattelen, että meidän on tärkeää säännellä tämä kunnolla. Katsoa myös se perustuslaillisuus, että voidaanko tällaisia yksiköitä perustaa ja huolehtia siitä, että ne saa riittävän osaamisen ja riittävät puitteet, joiden sisällä sitten voivat toimia. No, tässä yhteydessä on puhuttu myös siitä, että pitäisikö meillä koventaa näitä toimia lapsia ja nuoria kohtaan. Oikeusministeri Leena Meri haluaa selvittää, pitäisikö rikosoikeudellista vastuuta alaikärajaa laskea 15 vuodesta. Mitä mieltä olet? No, jos rikosvastuuikärajan alentaminen olisi vastaus nuorisorikollisuuden vähentämiseen, niin meillähän ei 15-20-vuotiaiden kohdalla rikoksia juuri olisi. Mutta totuus on se, että rangaistukset on aika heikko keino ehkäistä rikollisuutta. Ja mitä pienempi lapsi, sen huonommin se toimii, koska he eivät välttämättä ymmärrä tekojensa seurauksia ja moitittavuutta. Meillä on esimerkkejä alle 15-vuotiaista lapsista, jotka tehtyään erittäin vakavan rikoksen saattaa ihan vilpittömästi ihmetellä, että miksi he eivät saa mennä jatkamaan leikkejään niin kuin ennenkin. Että se voi aikuisen näkökulmasta tuntua hullulta, että he eivät ymmärrä, mutta se on se totuus. Alle 15-vuotiaita ei kuitenkaan voi jättää ilman seuraamuksia. Alle 15-vuotias lapsi, joka tekee vakavan rikoksen, tarvii ehdottomasti lastensuojelun apua ja tukea ja myöskin sitä kiinnipitävyyttä, jota peräänkuulutan näiden hybridiyksiköjen osalta. Kyllä, myös. Mutta rikosoikeudellisen vastuun alentaminen ei ole se ratkaisu tähän. Se ei ole se ratkaisu, koska meillä tällä hetkelläkin on ongelmana nämä 15-17-vuotiaat rikoksentekijät, joille nämä rangaistusmääräykset eivät toimi. Eli sakot ja ehdollinen rangaistus, ne ei ole konkreettisia. Ja sitten taas vankeusvangeilla on tällä hetkellä alaikäisillä todella hankala tilanne, että vankiloissa ei pystytä täysin vastaamaan heidän tarpeisiinsa. Ja siinä on iso riski, että he integroituu rikollisiin yhteisöihin ja siirtyy pysyvästi rikolliselle polulle. Mennään vielä tarkemmin tähän, että miten lasten ja nuorten pahoinvointia voitaisiin ennaltaehkäistä nykyistä paremmin. Tässä julkisuudessa on puhuttu tästä. Hallitus tiettävästi harkitsee peruvansa edellisen hallituksen päätöstä, jonka mukaan koulupsykologit ja kuraattorit siirtyivät tämän sote-uudistuksen yhteydessä hyvinvointialueiden alaisuuteen. Ja tuolloin jo jotkut pitivät riskinä sitä, että tämä koulun henkilöstön välinen yhteistyö tai yhteisöllisyys heikkenee. Mitä itse ajattelet? Lapsiasiavaltuutettuna otin jo alun perin sellaisen kannan, että en oikein osaa sanoa. Pääasia on, että tämä lapsen tuen tarve toimii mahdollisimman jouhevasti lähellä sitä paikkaa, jossa hän on. Aikaisemminhan ongelmana oli se tiedonvaihto sieltä koulukuraattoreilta ja koulupsykologeilta sitten sosiaaliviranomaisille ja terveydenhuoltoon. Ja ymmärrän ja muistan, että tätä yritettiin taklata, että he siirtyvät sote-alueelle, niin heillä on niin kuin matalampi se kynnys päästä sitten niiden muiden palvelujen kanssa tekemään yhteistyötä. Niin, että mutta vaarana on nyt sitten se, että nyt se itse koulu unohtuu. Eli ajattelen, että tätä täytyy tarkkaan nyt seurata ja katsoa, että miten se saadaan toimivaksi. Äkkiliikkeitä ei ehkä kannata tehdä nyt, kun on jo kuitenkin 2 vuotta pyritty
sitä toimintaa järjestämään. Mutta ehdottomasti vaatii seuraamista ja on alusta asti vaatinut, niin kuin koko sote-uudistus vaatii. Eli vielä ei niin kuin osata sanoa tämän näiden vuosien kokemuksella, että onko tämä uudistus niin kuin parantanut vai huonontanut tilannetta. Se oli epäselvää jo silloin lähtökohtaisesti, koska oli alueita, jotka koki, että toimi todella hyvin se, että kuraattorit ja psykologit oli siellä sosiaali- ja terveydenhuollon puolella. Että tässä selkeästi on ollut aluekohtaisia eroja aikaisemminkin. Ja Helsinkihan on päättänyt, että kuraattorit ja psykologit jäävät kouluun. Että tässä on eroja edelleen alueittain ja valitettavasti en osaa sanoa, mikä olisi viisasta. Niin, puhutaan lopuksi vielä koulukiusaamisesta ihan niin kuin ruohonjuuritasolla. Julkisuudessa helposti puhutaan viranomaisista, resursseista, koulujen vastuusta ja erilaisista toimenpideohjelmista. Sitten kun kiusatulta kysyy, niin he sanoo, että he kokee voimakasta häpeää ja kynnys nostaa asioita esille esimerkiksi koulun henkilöstön kanssa on todella korkea. Ja sitten kodit olisivat kuitenkin avainasemassa, näin monet nuoret ovat sanoneet, ja vanhempien kyky ja herkkyys tunnistaa tällaisia heikkoja signaaleita. Kun olet seurannut tätä julkista keskustelua, niin sysätäänkö tässä nyt liikaa vastuuta kouluille, kun pitäisi kääntää katse koteihin? Mä ajattelen, että me tarvitaan molempia ja sitten äärimmäisissä tilanteissa myöskin esimerkiksi järjestöyhteistyötä, jos ajattelee jotain aseman lapsien koonolla hanketta tai katsikouhanketta ja muita, joita on arvioitukin. Meillä on hyviä toimintamalleja, mutta kun koulutuksen arviointikeskus Karvi arvioi näitä 7 erilaista toimintamallia, niin siellä huomattiin juuri tämä, että lapset ja nuoret ja myöskin heidän vanhempansa hyvin heikosti tuntee ja tietää, mikä ohjelma on käytössä heidän koulussa. Ja onhan se nyt selvää, että jos eivät nämä tahot tiedä, miten siinä koulussa puututaan kiusaamiseen, niin ne kantimet ottaa asioita puheeksi on myöskin aika heikot. Mutta että mä ajattelen, että kodeille täytyy lisätä tiedotusta ja vuorovaikutusta ja semmoista aitoa kasvatuskumppanuutta. Ja siinä kohtaa, jos joku vanhempi kertoo, että hänen lastaan kiusataan, niin se täytyy ottaa vakavasti sen koulun työskentelyn kohteeksi. Eli me ei voida täysin koulun ammattilaisten vastuuta nyt sysätä myöskään kodeille, vaan tässä on kyse mitä suurimmassa määrin yhteistyöstä. Ja lapsi, joka tietää, että kaikki hänen lähellä olevat aikuiset yhteistyössä tekee asioita joko hänen parhaakseen, no ainahan he tekee parhaakseen, mutta että joko kiusatun tai kiusaajan, joko kiusaajan pysäyttämiseksi tai kiusatun auttamiseksi, niin todennäköisesti tällainen lapsi myös muuttaa ja luottaa aikuisiin enemmän kuin sellainen, jolle tulee kokemus, että yksi sanoo yhtä ja toinen tekee toista. Eli luottamus on tässä avainasemassa. Ehdottomasti, ja myöskin yhteistyö ja semmoinen läheinen vuorovaikutus aikuisten kesken. Hyvä, kiitos haastattelusta lapsiasiavaltuutettu Elina Pekkarinen. Kiitos oikein paljon.